Hei. Mä oon siis täyttänyt 30. Ja Leri on kanssa, mut siinä on aikaa. Mä mietin, että olisiko mulla antaa jotain niinku elämän viisauksia. Siis olisi ihanaa olla viisas. Niin sit mä pohdiskelin tätä. Mä oon nyt 2 yötä valvonut tämän takia. Ei oo vitsi! Jos te olisitte nähnyt, kun mä istun meikkipenkkiin, jos sä voit tiedä, niin mulla on siis 3 kiloa meikkiä naamassa, niin sä et nauraisi. Se oli ihan tosi hurjaa. Ja mun meikkaa, ja joka on meikannut mua 5 vuotta, oli sitten, pitäkö ikinä ollut tummia silmälauseja, että huomaa, että sä oot 30. Ja mä mietin näitä ohjeita, tummine silmälauseeni. Ja sit mä en silleen keksinyt mitään muuta. Ja sit se on tyhmää, koska mä tiedän, että täällä on eri-ikäisiä ihmisiä. Niin nyt siellä on joku Sirpa 65 silleen, että sitä tiedät tyttöistä ja mitään. Niin en tiedäkään. Mutta sen halusin vaan sanoa, että mitä olisi ollut ihana tietää ehkä 10 vuotta sitten. Että kaikilla meistä on jonkinnäköinen persoonallisuus, jolla voi olla useampia. Ei voi tietää. Mutta sit mä oon ollut itse niinku lapsesta asti vähän silleen omalaatuinen. Ja sitten ihmiset, kaikki ei pidä siitä. Niin sit mä tosi pitkään yritin olla semmoinen muunlainen. Ja se jatkui niinku vielä viime vuosinakin. Et se tuntui tosi pahalta, kun etenkin kun on julkisuudessa. Ja mä oon antanut vaikka televisiohaastattelun, niin mä saan enimmäkseen kysymyksiä, että mitä sä vedät? Niin se on surullista mun mielestä, koska olisi ihanaa, jos kaikki sais olla niinku omia itseään. Niin mä oon... Ei kyllä mikään historiakirjoihin pääse. Mutta tää on mulle nyt siis ajankohtainen, koska mä oon aina miettinyt sitä, kun on ollut vähänkin vanhemman ihmisen kanssa, esim. Leri. niin sit jos mä sanon, että nyt joku sanoo mulle näin, että pitääks mä nyt olla sitä jotenkin niinku näin. Ja sit mä vastaan, että no mitä sitten? Et mitä sillä on väliä? Niin mä oon nyt tullut siihen tulokseen, että kun ihminen vanhenee, niin ulkonäkö ikävä kyllä katoaa, mutta siinä saa tosi paljon tämmöistä henkistä pääomaa. Ja nyt kun mä täytin 30, niin mua enää siis kiinnostaa. Ja mä toivon, että te nuoret ihmisen vesat ja myös vanhemmatkin, jotka kipuilette oman minuuden kanssa, niin jos te olette jonkun mielestä outoja, niin ne on vaan siis kateellisia. Niin kauan, kun teidän omasta olemisesta ja persoonasta ei ole silleen haittaa, että ette loukkaa sitä ketään, niin olkaa oikeasti omia itseänne. Vaikka se ärsyttää muita, niin olkaa silti. Ja ei saa luopua minuudesta koskaan. Kiitos. Mennään aasinsiltana lauluun, jonka nimi on Vanha. Ei ole omakohtaista kokemusta. Mä haluan keinutuhdun. Mä haluan tuoveri.